No niin, oikein hyvää iltapäivää itse kukin, missä ikinä olettekin. Aloitellaan tässä opettajaverkossa webinaarisarjan neljättä osaa, mobiililaitteiden jakelu ja hallinnointi koulussa ja oppilaitoksessa. Ja tässä alussa höpöttelen minä hieman käytännön asioista webinaariin osallistumisesta ja sitten noista tallenteista sekä muihin tuleviin webinaareihin rekisteröitymisestä. Ja sen jälkeen päästetään tämä webinaarisarjan ainoa vieraileva luennoitsija Estradille, eli Kolmakovin Andrei Ilona IT:stä tulee varsinaisesta aiheesta puhumaan tänä päivänä. Mutta tosiaan muutama käytännön asia tässä ensin. Webinaarit nauhoitetaan, eli pistin tuossa nauhoituksen päälle ja tosiaankin tallenteet tulevat teille katsottavaksi jälkikäteen. Webinaarin ikkuna tietokoneilla osallistujille on tämän näköinen. Siellä mobiililaitteilla osallistujilla on hieman toki erinäköinen ja riippuu pikkasen siitä, että minkälaisella mobiililaitteella webinaariin osallistuu, mutta tietokoneella suunnilleen tämän näköinen näkymä teillä siellä ruudulla on auki, eli vasemmalla puolella tässä isommassa ikkunassa näkyy webinaarin sisältö, joka tällä hetkellä pitäisi olla pian tästä minun ruudusta, ja oikeassa reunassa tällainen vähän kapeampi ikkuna on webinaarin hallintapaneeli. Ja tässä hallintapaneelin vasemmassa reunassa on vielä tällainen muutaman ikonin valikko, eli siellä on ensinnäkin tällainen pieni oranssi painike, nuolinäppäin nuolipainike, josta tämän hallintapaneelin saa piilotettua, ja sitten kun hallintapaneeli on piilossa, niin sen saa taas vedettyä takaisin näkyviin painamalla jälleen tuota oranssia painiketta. Sitten sieltä löytyy viittauspainike, eli sininen ikoni, jossa on kädenkuva. Jos jossain vaiheessa webinaareissa aina kysytään tai pyydetään viittaamaan, niin tuota painiketta painamalla se onnistuu. Ja tällä kertaa mä jään webinaariin osallistujaksi kuuntelemaan, kun Andrei aloittaa oman osionsa, eli myöskin teknisiin ongelmiin voidaan jonkin verran puuttua, ja aiheeseen ja webinaarin tekniikkaan liittyen, jos tulee kysymyksiä, ongelmia tai muuta huomioitavaa, niin sieltä webinaarin hallintapaneelista löytyy Questions-kohta, johon voitte esittää kysymyksiä, jotka tulevat näkyviin sekä minulle että sitten Andreelle eli esittäjälle. Ja tosiaankin niin linkki tallenteeseen tai pikemminkin ilmoitus tallenteesta tulee teille sähköpostilla sitten kun tallenne löytyy verkosta. Ja jokaisen webinaarin tallenteet tässä tämän kevään opettajaverkossa webinaarisarjassa tulevat saman linkin kautta löydettäväksi, eli tinyurl.com kautta op-verkossa on linkki, josta löytyvät tallenteet. Ja joko samana iltana, kun webinaari on ollut, tai sitten viimeistään seuraavana päivänä tallenne löytyy tuosta osoitteesta. Tallenteen lisäksi kootaan myöskin kysymyksiin vastaukset, joihin ei webinaarin aikana ehditä vastaamaan. Katsotaan, miten me Andreen kanssa tämä handlataan, mutta lopussa Andre on luvannut teille hieman säästää aikaa myöskin kysymyksiin vastaamiselle, eli toivotaan, että mahdollisimman moneen kysymykseen vastaus löytyy webinaarin aikana. Ja sitten jos ette ole ennakkoon ilmoittautuneet aluehallintoviraston ilmoittautumislinkkien kautta, niin tuo alempi linkki on sellainen, johon tulee kaikkien tulevien webinaarien rekisteröitymislinkit, eli tuota kautta voitte myöskin tuleviin webinaareihin rekisteröityä, jos ette ole sitä ennakkoon tehneet. Ja tulevia webinaarejahan meillä on tällaisista aiheista, eli näytän vielä tässä meidän ohjelman. Eli perusopetus ja toinen aste vedetään tuonne maaliskuun 9. päivään asti, jonka jälkeen sitten vaihdetaan hieman katsantakulmaa tuonne varhaiskasvatuksen puolelle, eli jatketaan tämänkaltaisilla aiheilla varhaiskasvatukseen liittyen. Mikään ei kuitenkaan estä, etteikö ristiin rastiin näiden webinaarien välillä, eli vaikka olisit perusopetuksen opettaja, niin kaikkiin webinaareihin saat osallistua ilman muuta. Mutta tässä
käytännön asiat, niin annetaan puheenvuoro Andreelle. Pistän tästä oman ruudun piiloon ja annetaan puheenvuoro Andreelle. Eli nyt Andre, sinulla on esittäjän oikeudet, eli ole hyvä. Hyvä, kiitoksia Oskari, ja toivotaan, että äänet ei ole liian kovalla, vaan ne on sopivalla äänellä. Ja tosiaan ensimmäiseksi hieman pyydän anteeksi, tämä GoToWebinar-järjestelmä ei ole minulle ihan tutuimmasta päästä. Olen vetänyt satoja webinaareja Adobe Connectilla, mutta eiköhän tulla tässä toimeen ihan vallan mainiosti. Ja tosiaan tuossa Oskari mainitsikin noista kysymyksistä. Minä uskoakseni pystyn myöskin katselemaan näitä kysymyksiä tässä samalla tosiaan järjestelmä, kun on pikkusen erinäköinen totutusta. Ehkä onnistutaan katsomaan, mutta jos ei näy, niin sovitaan sillä, että jätetään loppuun myöskin aikaa noille kysymyksille sitten. Hyvä. Pistän tuosta tuon esityksen pyörimään ja näytön jaan kanssa tuosta sitten. Ja tosiaan tervetuloa tähän mobiililaitteiden jakelu- ja hallinta-osioon. Ja hyvä, tuossa olin jo hieman unohtanut osan tuosta otsikosta tuosta jakelusta, mutta olin ottanut sen varmuuden vuoksi huomioon esityksessä joka tapauksessa. Eli mobiililaitteiden hallinta, ja mun nimi on Andrei Kolmakov, edustan Ilona IT Oy:tä. Titteli on tuommoinen hieno kuin Technical Manager, mutta käytännössä englantilaisia titteleitä, jos miettii, niin tämä on oikein hyvä, on tämä Jack of all trades, eli suomeksi joka paikan höydä. Mutta jos mietitään sitten mobiililaitteiden hallintaa, muuta, minulla henkilökohtaista kokemusta on niiden isosta jakelusta vuodesta 2011 asti, eli käytännössä siitä asti, kun Suomeen tuli ensimmäiset iOS-laitteet ja nimenomaan otettiin laajemmin käyttöön. Etähallintaa tehnyt vuodesta 2013 eri asiakassegmenttien kanssa. Tietysti sitten etähallinnassa, jos mietitään, niin meillä on määrätty tuote, mitä edustetaan, ja olen sertifioitu osaaja sen kanssa. Ja yli 100 asiakastoteutusta voidaan varmaankin helposti laskea erinäköisillä tavoilla. Jos kaikki otetaan huomioon sieltä alusta asti, niin varmaan jossain 300 pyöritään tällä hetkellä. Omiin hommiin kuuluu tosiaan tekniset koulutukset, mutta myöskin konsultointi, toimitus, toteutus ja koulutus sitten kokonaisuudessaan. Mitä itse Ilona IT:hen tulee, niin uskon, että teille osalle on tuttukin yritys. Olemme perustaneet itsemme vuonna 2010 ja hyvin vahva keskittyminen ja osaaminen on mobiiliteknologioissa. Myöskin pedagogiset koulutukset, 2 kokopäiväistä kouluttajaa on meillä, Teemu Moilanen ja Pauliina Venho, osalle teistä varmasti nekin nimet tuttuja. Mutta tosiaan voidaan puhua, että konsultointi, myynti, toteutus, koulutus. Ja pyritään olemaan aina se kumppani, eli meitä ei kiinnosta se laatikkotoimitus, vaan alusta asti on aina mobiililaitteiden kanssa mietitty sitä jakelua, koulutusta, hallintaa, eli sitä koko putkea. Sitä varten olemassa muut kumppanit sitten, mitkä osaa hyvin toimittaa laatikot eteiseen kouluun. Mutta mennään sitten oikeastaan tähän päivän aiheeseen. Eli tietysti ensimmäinen kysymys se, koska puhutaan nyt hallinnasta, niin mitä tämä hallinta oikeastaan on? Mitä hallinnalla käsitetään? No, hyvin yksinkertaisesti voitaisiin sanoa, että se hallinta tarkoittaa laitteen ylläpitoa. Se tarkoittaa päivittäistä ylläpitoa, se tarkoittaa niiden asetuksen laittamista, ohjelmien asentamista. Sitten se tarkoittaa myöskin sitä, että katsotaan, että se laite on tietoturvallinen, se on päivitetty ja näitä tämmöisiä asioita. Tällä käsitetään hallinta laitteissa. Mennään sitten vähän siihen tausta-asioihin enempi. Eli puhuttiin siitä jakelusta. Ja jakeluun vaikuttaa aika moni muukin asia. Eli tässä on hyvä esimerkki, minkä meidän toimitusjohtaja sanoi viime vuonna British Museumin meidän nettiseminaarissa. Eli jos ajatellaan kuntia, niin eihän siellä koskaan lähdetä esimerkiksi suurta viemäriremonttia tekemään sillä tavalla, että ostetaan ensin 3 miljoonalla viemäriputkia pihalle seisomaan ja sitten mietitään, että miten ne maahan saadaan. Tämä on ollut monesti vähän kouluissa ongelmana, että on ollut hankerahoja, käytetään ne hankerahat sitten kerralla laitehankintoihin ja sen jälkeen vasta aletaan miettimään, mitä muuta sillä taustalla tarvitaan. No yksi, mikä
seikka vaikuttaa tänä päivänä hyvin paljon, on se, että tietohallinnon rooli on suuressa muutoksessa kaikissa kunnissa, myöskin oppilaitoksissa, jos ajatellaan toista astetta, korkeampaa astetta, yliopistoja. Eli tietohallinnon rooli on mahtavassa muutoksessa. Ei ole koskaan ollut oikeastaan näin rajussa muutoksessa, mitä se tällä hetkellä on. Yksi asia on se, mikä vaikuttaa näihin ihan ehdottomasti, että tämä laitteiden määrä moninkertaistuu. Laitteiden määrän moninkertaistuminen ei suinkaan ole se, että tulee kaksinkertainen määrä, vaan jos me mietitään, että meillä oli aikaisemmin 30 esimerkiksi tietokonetta, yhtäkkiä meillä onkin 600 iPadia tai 1000 iPadia, niin me puhutaan monikymmenkertaista laitemääristä. No luonnollisesti tästä vastuu päivittäisestä ylläpidosta ja päivittäisestä hallinnasta on pakko siirtää kouluille, on pakko siirtää loppukäyttäjille. Lisää tämmöisen mielenkiintoisen mausteen tai vähemmän mielenkiintoisen mausteen tähän soppaan tuo se, että IT:n henkilöstöresursseja säästetään jatkuvasti tai pahimmillaan niitä karsitaan. Ajatellaan sillä, että nyt meillä on pilvipalvelut, että täällä ei vaan tarvita niitä villapaitoja niin montaa kappaletta, vaan voidaan hieman karsia niistä. Ja se on ainakin varma, että lisää niitä ei sinne palkata. Fakta kuitenkin on juurikin toisinpäin. Muuntuva maailma, digitaalisuus, kaikki muu oikeastaan aiheuttaa enemmän töitä jopa IT-hallinnolle pilvipalveluista huolimatta. Juurikin näiden laitteiden moninkertaistumisen takia verkkojen muuttuessa monimutkaisemmiksi ja ylimalkaa sen, että meidän tarvitsee miettiä asioita hyvin eri kantilta. No, IT:n tehtävänä edelleen on ylläpitää se infra ja luoda yhdessä opetuksen kanssa käyttösäännöt ja toimiva ympäristö. Monesti puhutaan myöskin tämmöistä IT-autonomisista kouluista, ja tämäkin on varmasti lähitulevaisuudessa jo mahdollista, mutta silloinkin joku on siellä se niin sanottu villapaita, se ylläpäipitäjä, mikä tarvittaessa ruuvaa niitä säätöjä oikeaan suuntaan. No mitä infrassa pitäisi sitten ottaa huomioon, kun lähdetään miettimään mobiililaitteiden jakelua? Mainitsinkin tuossa jo tuon langattoman verkon, mutta myöskin langattomaan verkkoon liittyy hyvin oleellisesti tämä verkon rakenne. Miten se verkko käytännössä toteutetaan siellä kunnassa? Jos me puhutaan yksittäistä koulurakennuksesta, yksittäistä koulusta, ja sanotaan semmoista, että meillä on siellä maksimissaan 200 päätelaitetta, niin silloin tässä ei tarvitse niin hirveästi ottaa langattoman verkon rakenteessa huomioon, mutta kattavuus ja ulkokaista on äärettömän tärkeää siellä. Eri laitealustat. Eli puhutaan sitten mobiililaitealustoista. Keskityn näihin hieman tarkemmin myöhemmin, mutta käytännössähän meillä on ne 3 tärkeää alustaa. Eli voidaan puhua Windows-laitteista, Microsoftin alustasta siis, Android-laitteista ja sitten Applen iOS-alustasta. Oleellista tässä on miettiä, että minkälaisen ekosysteemin valmistaja tuottaa sen laitteen ympärille. Ja sitten tietysti, että mitä muuta siinä mobiilikoulussa, mobiililaitteiden jakelussa tullaan tarvitsemaan. No, langaton verkko. Lähdetään siitä ensimmäisenä purkamaan sitä tarvetta. Jos me mietitään sitä mobiilikoulun infraa, jakelua, niin tämä langaton verkko on aivan absoluuttisesti se yksittäinen kaikkein tärkein tekijä mobiilikoulun infrassa. Mobiililaitteista voitaisiin sanoa, että ne hengittää wifiä. Käytännössä mobiililaitteet on vähän niin kuin se kuuluisa kala kuivalla maalla ilman toimivaa verkkoa. Eli koko käyttökokemus, joustavuus perustuu toimivaan ja nopeaan langattomaan verkkoon. Luonnollisesti tänä päivänä, kun puhutaan taas paljon pilvipalveluista, videoista, kaikesta mahdollista, mitä tuotetaan jostain hanasta loppukäyttäjälle, silloin tarvitaan tätä ulkokaistaa riittävästi. Ja jotta tässä nyt ei lähdetä taas kiusaamaan ihmisiä, niin nämä langattomat verkot ei tarvitse olla mitenkään niin kuin äärettömän Pentagon-salauksen takana, vaan yksinkertaisesti riittävän turvalliset salasanat riittävät niihin. Tänä päivänä näihin mobiililaitteisiin voidaan tuottaa tämän koulun verkon salasanat sillä tavalla, että loppukäyttäjät ei niitä saa tietoon sitten. Ja mietitään vähän vielä kanssa tuota kaistan tarvetta verkossa. Eli kuka tarvitsee minkäkin verran sitä kaistaa sillä verkossa. Monesti tämä minun kaaviokuva on perinteisesti käännetty päälailleen, eli on mietitty, että hallinto tarvitsee hirvittävästi verkkoa. Mutta jos me mietitään tuota perinteistä koulua, niin mihinkä sillä tarvitaan hallinnon verkkoa. Tällä hetkellä hallinnon verkkoa monesti käytetään siihen priimuksen käyttöön ja sitten mahdollisesti johonkin kunnan intrasysteemeihin, eli esimerkiksi matkalaskujen tekoon, työajan seurantaan muuhun vastaavaan. Mutta kysymys kohtapuoleen on se, että tarvitaanko enää erikseen hallinnon verkkoa. Starsoft esimerkiksi on Starsoft myytiin Vismalle, ja Visma varmasti tulee Primusta kehittämään web
käyttöliittymä suuntaa enempi ja enempi, jolloin tulevaisuudessa ehkä ei tarvitakaan sillä lailla sitten hallinnon verkkoja. Sama juttu näistä niin sanotusta työaikakirjanpidoista muista. Nämä voidaan tänä päivänä tuottaa web-sivustoina muina vastaavina. No avoin verkko seuraavaksi. Minkä verran tarvitaan avointa verkkoa tänä päivänä? Se on erittäin hyvä ennen kaikkea, jos meillä on BIOD-toteutus. Mutta sitten jos me mennään taas kaupunkialueelle, missä on hyvä 4G-kattavuus, LTE-kattavuus, niin silloin taas on hyvä miettiä, että minkä verran sitä avointa verkkoa tarvitaan siellä. Ja sitten se kaikkein tärkein, eli opetuksen verkko. Opetus on sen koulun se lainausmerkeissä ydinbisnes. Eli se on se, mitä siellä tehdään. Digitaalisuus vaatii sitä verkkoa, ulkokaistaa tarvitaan. Ja sillä on varattava eniten kaistaa. Ja nyt tässä kun katsotaan tätä appelsiinia, niin tuossa on se suhteelliset kaistan leveydet, mitä minä itse paraisin suurin piirtein verkkoihin. Sinne opetukselle annetaan riittävästi sitä kaistaa. Avoin verkko, se voidaan poistaa kokonaan, tulee muuten parempi hedelmäkin siitä. Ja sitten se hallinnon tarve, se on tosiaan hyvin pieni tänä päivänä. Ja tietysti oleellisena kysymyksenä, mitä kaikkea sijoitetaan siihen opetuksen verkkoon, kun mietitään sitä taustainfraa siellä. No virtuaalanit, mitä nämä tarkoittaa? Tämä tarkoittaa sitä, että miten segmentoidaan verkkoa. Myöskin tämä opetuksen hallinnon ja kaikki muut näistä puhutaan tämmöistä virtuaalaneista, eli miten segmentoidaan liikennettä mihinkin suuntaan. Mutta kun mietitään kaupunkia, pitäisi miettiä myöskin pikkusen tätä segmentointia. Eli jos meillä on vaikka 20 koulua kaupungissa olemassa, joka koululla pitäisi olla se ihan oma sisäinen virtuaalilan olemassa. Ihan jo sen takia, että jos meillä on Apple TVtä tai jotakin muuta vastaavia langattomia peilaussysteemejä, nämä ei kaiju ympäri kuntaa, vaan selkeästi nähdään vain oman koulun laitteet sieltä. Ja silloin tietysti ei tätä liikennettä VLANien välille sallita, ja tällä myöskin tiputetaan sitä ylimääräistä liikennettä verkossa, jolloin se kokonaisverkko nopeutuu. Mulla on esimerkkinä kaupunkeja, missä on yksi iso verkko ja puhutaan 10 kouluista ja ihmetellä, että minne se koko verkon kapasiteetti haaskautuu. Mutta oikeasti siellä Multicast DNS, siellä julkistetaan kaiken maailman asioita ja siinä häviää aika tehokkaasti tuo verkon kapasiteetti sitten. No, myöskin tämä VLAN-asia ja edellisellä kalvolla mainitsin BIODista, eli tosiaan unohdin aukaista sen, että mitä BIOD tarkoittaa. BIODhan tarkoitti sitä Bring Your Own Device, eli oman laitteen tuomista, jos jollekin ei ollut termi selvä. Itse en hirveästi niin kuin varsinkaan perusopetuksessa kannata BIOD-mallia, ja vähän lakiteknisestikin on hieman haastavaa. Mieluummin sitten, jos niitä termejä mietitään, niin on olemassa toinenkin, eli CYOD, C-Y-O-D, Choose Your Own Device, milloin määritellään ne tuetut laiteympäristöt. No joo, sitten mitä mihinkin verkkoon. Jos me ajatellaan noita aikaisempaa tätä appelsiinin kuvaa tässä ja mietitään sitä, että mitä mihinkin verkkoon pitäisi sijoittaa, niin minun mielestä kaikki opetuksen laitteet pitäisi sijoittaa tuohon yhteen opetuksen verkkoon. Jo sen takia, että silloin meillä on helppo toteuttaa langatonta peilausta, helppo toteuttaa langatonta tulostusta. Ei ole pakko olla monimutkaisia verkkoratkaisuja sen takia, että se langaton peilaus toimii, vaan hyvin yksinkertaisesti voidaan peilata sitten laite kuin laite sopivaan alustaan. No eri laitealustat sitten. Seuraava asia, mikä pitäisi miettiä, kun lähdetään sitä strategiaa miettimään siellä mobiililaitteiden jalkauttamaan, että mitä me lähdetään tekemään. Eli meillä on periaatteessa 3 laitealustaa, jokaiselle on hyvinkin erilainen tuki. Meillä on Microsoft Windows, ja tänä päivänä, jos puhutaan mobiililaitteista, niin puhun ainoastaan Windows 10. Se on oikeastaan ensimmäinen aito mobiilikäyttöjärjestelmä Windows-tietokoneille. Ja käytän nimenomaan sanaa tietokone, koska Windows 10 ei ole aito tabletti sen varsinaisessa merkityksessä. Ne on aina hybriditietokoneita, koska siellä on taustalla se mahdollisuus käyttää perinteistä Windowsia. Sitten meillä on Android. Android on erittäin hyvä. Keskustellaan siitä kohta hieman lisää. Ja tietysti meillä on tämä Applen iOS-käyttöjärjestelmä ja Applen mukanaan tuoma ekosysteemi sitten siihen. No Windows 10. Eli Windows 10 tosiaan on ensimmäinen Microsoftin todellinen mobiilikäyttöjärjestelmä. Ja siinä on nyt tullut vihdoin oikeastaan viime syksyn tämän kevään aikana tulee
mahdollisuus hallita aidosti etähallintana näitä laitteita. Eli me ei tarvita enää rakentaa välttämättä sitä monimutkaista infraa sinne koululle, kuntaan, mitä perinteisesti on rakennettu, vaan Microsoft pystyy tänä päivänä tuottamaan kokonaan tämmöisen hallintaekosysteemin pilvipohjaisena. Eli siellä on se Azure AD kaiken pohjalla, ja sitten käytetään Microsoftin omaa Intunea hallintaan. Microsoft Windows Store for Business on se paikka, mistä voidaan sitten hankkia näitä applikaatioita. Nyt tuossa nimessä business ei pidä antaa sen häiritä, se on sama kauppa myöskin oppilaitoksille. Se, että tuleeko sieltä jossain vaiheessa oppilaitosalennukset, on eri asia, siihen en osaa tällä hetkellä vastata. Sitten on seuraavana Android. Android on hieman mielenkiintoinen konsepti sinällään, että Androidilla ei ole olemassa oikeastaan semmoista varsinaista Android-laitetta. Googlella itsellään oli näitä Nexus-laitteita, mikä oli oikeastaan lähimpänä sitä kaikkein puhtainta Androidia. Käytännössä joka ikisen laitevalmistajan Android on hieman erilainen toisesta Androidista. Eli puhutaan laitevalmistajien omista OEM-versioista. Tällä hetkellä Google ei tarjoa siihen Google Play-kauppaan, ei tarjoa toistaiseksi volyymiostoja muuta kuin tämän Android for Work-systeemin kautta. Ja Android for Workin tuki on valitettavasti aika pienessä osassa laitteita toistaiseksi. Itselläni oli Samsungin laitteita, tai yksi Samsungin tabletti ja sitten iso Sonyin puhelin. Näissä oli molemmissa Android for Work-tuki, mutta sitten oli pienempi Samsungin puhelin. Siinä ei löydykään ollenkaan Android for Work-tukea. Ja silloin käytännössä ei pystytä hankkimaan ja jakelemaan helposti ohjelmia volyymina. Mutta jos mietitään taas toisella tavalla, että mikä näistä Android-alustoista olisi sitten se hyvä valinta pitkällä tähtäimellä, niin silloin kannattaa kääntää katse siihen Samsungiin. Heillä on tämä SAFE, eli Samsung Approved for Enterprise. Ja taas ei pidä antaa se Enterprise-sanan siellä häiritä, eli tämä tarkoittaa lähinnä etähallintalaajennuksia. Android-laitteessa on hyvä muistaa, että jos laite on halpa, niin todennäköisesti siihen ei tule koskaan käyttöjärjestelmäpäivitystä, ja se tippuu jossain vaiheessa auttamatta kelkasta. Voi olla, että se on jo valmiiksi hieman vanhalla käyttiksellä oleva laite. Tähän on törmätty myöskin vähän edullisimmissa puhelimissa. Ja taas kerran, jos katsotaan mitä laitetta minä itse laittaisin kouluun, jos minä päätän Android-alustan, niin se on se Samsungin laite, koska sille on odotettavissa kuitenkin jonkunlainen päivitystuki sitten. Apple iOS. Applella on ylivoimaisesti vahvin ekosysteemi taustalla. Eli puhutaan siitä, miten laitteita voidaan, mitä niille laitteille pystytään tekemään sekä etähallinnan näkökulmasta, että mitä palveluita itse Apple tarjoaa laitteille. Applella löytyy taustalta tämä VPP-ohjelma, eli volyymiostot, ja DEP-ohjelma, eli laiterekisteröintiohjelma. Heillä toki on olemassa myöskin tämä Apple School Manager, mutta toistaiseksi niin pitkään kuin hän on vielä beettana, niin pidetään hänet sitten hieman erillään näistä. Mutta käytännössä sinä päivänä, kun Apple School Manager on olemassa, saadaan myöskin tämmöinen kevyt oppimisalusta tyyppinen ajattelu siihen, eli voidaan jakaa ja saadaan aito monikäyttäjätuki tehokkaille iPadeille sitten. No etuna ehdottomasti tässä tietysti on se, että meillä on yksi valmistaja sekä laitteelle että järjestelmälle. Okei, vaikka meillä onkin Googlen siis Android-laitteessa on kanssa, joka valmistajalla on oma OEM-järjestelmä, siitä huolimatta se pohjajärjestelmä itse Android tulee Googlelta. Ja tämä OEM osittain johtaa myöskin siihen, että nämä päivitykset eivät tule suinkaan kaikille laitteille, vaan jokaiselle tarvitaan erikseen rakentaa se päivitys sitten. No mitä muuta siellä tarvitaan sillä koululla, kun mietitään mobiililaitteiden jakelua? No, totta kai me tarvitaan pilvipalvelut yleiseen käyttöön. Joku paikka, minne saadaan tallennettua tavaraa. Joku paikka, minkä kautta saadaan mahdollisesti sähköpostit, kalenterit, saadaan kevyitä oppimisympäristöjä ja tietysti yleisiä vaihtoehtoja. Meillä on Office 365 ja sitten on tämä Googlen G Suite for Education, eli entinen GAFE. Ja osaltaan näissä myöskin määrittää se, että kumpaako lähdetään miettimään tai kumpaako kannattaisi lähteä miettimään, on se strateginen valinta, että mitä laitealustoja halutaan jatkossa tukea. Eli jos meillä on ajatuksia, että halutaan pilvihallittuja Windows 10
Windows 10 laitteita koululle, niin silloin meillä on Office 365 työkaluna. Jos taas katse kääntyy Chromebookkeihin jossain vaiheessa, niin silloin tuo G Suite for Education on aika oleellinen valinta silloin. Nämä ei ole sinällään toisiaan poissulkevia valintoja, vaan tiedän kuntia, missä on molemmat käytössä, mutta sähköpostin näkökulmassa toki on haasteita sitten, jos molemmat on käytössä. Mobiililaitteet, niin sanotut virallisesti laskettavat mobiililaitteet, eli Android ja iOS juttelee molempien kanssa vallan hyvin. Eli molempiin saadaan tuki Office 365 ja Googlen palveluille sitten. Sitten meillä on olemassa liuta erinäköisiä tallennuspalveluita, kuten Dropboxia. Meillä on Boxi olemassa. On olemassa Showbeam, mikä on hyvin yksinkertainen tapa palauttaa työtöitä. Siellä löytyy pilvinpimeen palveluita. Suomalainen Pedanetti löytyy. Ja löytyy sitten kaikkia muitakin palveluita sitten, mitä tarvitaan siihen. No kysymys sitten, miksi hallinta on tärkeää? Meidän pitää aina lähteä siitä miettimään, että organisaatio loppujen lopuksi omistaa nämä laitteet. Laitemäärä lisääntyy ja suunnitelmallinen hallinta tuo näitä etuja. Eli oikeastaan kun mietitään sitä jakelua, hallintaa, koko prosessia, koko elinkaariajattelua, koko tätä isoa projektia, nämä ei ole yksittäisiä asioita, vaan kaikki nivoutuu jollain tavalla toisiinsa. Eli ensimmäisenä lähdettäisiin miettimään, että mikä on se meidän strateginen valinta sille laitealustalle, mitä me halutaan toteuttaa, mitä taustapalveluita me otetaan sinne. Eli se suunnitelmallisuus siinä heti alkuun. No villit laitteet sitten. Mitä on villit laitteet? Villit laitteet käsitetään yleensä laitteena, missä vaan on annettu esimerkiksi opettajalle laatikko kouraan, annettu siihen iTunes-lahjakortti tai Google-lahjakortti, kumpi vaan, ja kerrottu, että otappa laite käyttöön. Ja villiä laitteita käytännössä kouluilla on ainoastaan Androidista tai iOSista. Sen verran tänä päivänä on jo menty, että PC-läppäreitä, Windows 10-koneita, ne on aina jossain hallinnassa ennen kuin niitä annetaan käyttäjälle. Joo, ihan sen takia, että sitten kirjaudutaan laitteelle niillä keskitetyillä tunnuksilla. No iso jakelu ja villit laitteet. Jos me mietitään isoa jakelua, eli ruvetaan puhumaan sadoista, kymmenistä laitteista, sadoista laitteista, niin nämä villit laitteet tulee aiheuttamaan aika paljon ongelmia. Yksittäinen isoin ongelma oikeastaan villeissä laitteessa on Applen puolella varsinkin tämä aktivointilukitus, eli kun käyttäjä on laittanut siihen sen oman Apple ID:n ja sen jälkeen käyttäjä palauttaa laitteen eikä muista ottaa pois tätä etsi iPadini toimintoa. Sen jälkeen laite onkin niin sanotusti aktivointilukittu ja sen purkamisen voi olla ongelmia. Pahoittelut pienestä tauosta, kuvittelin, että Oskari koputtaa tuolla oven takana, että jotakin on hämminkiä, mutta sillä olikin vain postimies, mikä sitkeästi koputti ja koputti. No mietitään sitten tätä hallintaa, mitä vaihtoehtoja meillä on olemassa tähän hallintaan. Eli hallintahan voidaan karkeasti jakaa 3 eri vaihtoehtoa. Tämä paikallinen hallinta yksittäisenä laitteena, eli silloin me puhutaan sitä villistä jakelumallista. Sitten meillä on mahdollisuus tehdä synkronointia, toki niitä tukevissa laitteissa. Ja 3. vaihtoehtona on etähallinta. Käytännössä, jos mietitään tuota synkronointia, niin tällä hetkellä meillä on yksi alusta, mikä tukee synkronointia, ja se on tuo Apple iOS, ja siinä on se Apple Configurator 2-ohjelma, millä voidaan lokaalisti synkronoida laitteita, tehdä niistä samanlaisia keskenään. Käytännössä kuitenkin sitten tämä hallinta on monesti muutaman erilaisen asian kombinaatio. Eli jos meillä on pienistä oppilaitoksista kyse, meillä saattaa olla hyvin sillä, että meillä on paikallinen hallinta opettajalaitteille, eli opettajien laitteet on näitä villiä laitteita, ja sitten on synkronointia näille yhteiskäyttölaitteille, mikäli ne tukee niitä.
No etähallintaa, jos mietitään taas, niin silloin meillä on mahdollisuus hallita niitä tai tuoda lisäominaisuuksia niille opettajalaitteille, hallita niitä myöskin jonkun verran, mutta ennen kaikkea kiinnostaa näiden yhteiskäyttölaitteiden hallinta silloin aina ja oppilaslaitteiden hallinta. No paikallinen hallinta, eli silloin kaikki laitteet on näitä yksittäisiä laitteita. Ja se soveltuu tosiaan parhaiten sitten henkilökohtaisten laitteiden ylläpitoon. Ja esimerkiksi kaikkien omat puhelimet, henkilökohtaiset tabletit, muut on monesti, ne kotona olevat siis on sinällään niin kuin ajatuksellisesti yksittäisiä laitteita, henkilökohtaisia laitteita. No miten hankitaan ohjelmia? Tietysti ilmaisia ohjelmia ei tarvita mitään maksuvälineitä, mutta sitten niitä muita ohjelmia hankitaan joko luottokortilla tai lahjakorteilla. Ja niin kuin aikaisemmin totesin, niin organisaation omistamissa laitteissa voi tulla eteen ongelmia jossain vaiheessa tässä hallintamallissa. No synkronointi. Käytännössä siis synkronointia tällä hetkellä tukee vain iOS-laitteet. Ja silloin 2011, kun aloiteltiin tätä mobiilijuttua tekemään, niin kovasti Androidkin lupasi silloin, tai Google lupasi synkronointitukea, Samsung lupasi synkronointitukea. Eli oltaisiin pystytty laittamaan USB-hubin taakse vaikka 10 laitetta ja ylläpitämään niitä jollakin ohjelmalla. Vaan valitettavasti ei vieläkään ole semmoista saatu sitten siihen. Eli siinä on Apple Configurator 2 ja se mahdollisuus hyödyntää tietysti ohjelmistojen volyymilisenssointia siinä sitten. No minkä takia sitten näitä yhteiskäyttölaitteita haluttaisiin hallinnoida? On tietysti osa syytä se, että saadaan ne ohjelmat niin helposti tiputettua, mutta myöskin se laitteiden rajoittaminen. Eli pystytään estämään se, että ohjelmia ei poisteta laitteilta, taustakuvia ei muuteta, ei lisätä omia sähköposteja, omia Facebookia tai muita niille laitteille. Apple Configurator 2 vaan on itsessään aika epäluotettava. Se koko prosessi on aikaa vievää, koska meidän pitää istua siinä laitteen vieressä. Vaikka niitä 32 laitetta meneekin yhtä aikaa, niin siitä huolimatta siinä vieressä pitäisi olla istumassa ja tekemässä sitä hommaa sitten. No etähallinta. Laitteet liitetään etähallintapalveluun ja laitealustasta riippuen meillä on mahdollisuus hyödyntää volyymiostoja ohjelmistoille. Ja nyt 2 laitealustaa tällä hetkellä tuki suoraan, eli se oli Windows 10 ja iOS, mitkä tuki näitä volyymiostoja. Ja myöskin sen mukana sitten se, että voidaan asentaa etänä ohjelmia laitteille. Me voidaan rajoittaa laitteita, eli voidaan tehdä niihin rajoituksia, esimerkiksi estää omien tilien syöttö, estää pääsykoodin laitto, pakottaa pääsykoodin laitto, ihan kumpaan suuntaan halutaan. Ja näin saadaan myöskin helposti niille opettajalaitteille ne tietoturva-asetukset kuntoon. Toinen mikä on hyvä, mitä monesti käytetään noissa asetusten laitossa, on se, että saadaan ne sähköpostiasetukset, tarvittaessa myöskin VPN-asetukset ja muut helposti sinne loppukäyttäjille, niin että ei tarvitse loppukäyttäjän miettiä, mitä sinne laitetaan. Mainitsin tuossa aikaisemmin sen aktivointilukoon. Se pystytään purkamaan myöskin helposti, eli ei tule niitä tilanteita, että meillä on iPadia pöydällä, mitä ei saada käyttöön, koska joku on lukinut ne omalla Apple ID:llä. Pääsykoodin nollaus. Se on harvemmin tarvittava ominaisuus, mutta valitettavasti silloin tällöin tarvitaan. Eli kun se käyttäjä unohtaa sen 4-numeroisen tai mielellään tänä päivänä 6-numeroisen pääsykoodin, niin miten se pystytään sieltä laitteelta sitten nollaamaan. No mobiililaitteiden etähallinnassa se perinteinen nimitys tälle on ollut Mobile Device Management, eli MDM. Tänä päivänä tietysti puhutaan mieluummin Enterprise Mobility Managementista tai jopa Unified Endpoint Managementista, eli nuo kaikki 3 termiä käytännössä tarkoittaa samaa asiaa. Tietysti sillä erotuksella, että se Mobile Device Management MDM on hieman suppeampi käsitteenä kuin nuo 2 jälkimmäistä. Eli tosiaan puhutaan siitä, että aikaisemmin oli yksinkertaisia toimia ja nykyään kokonaishallinnointi, elinkaarenhallinta. Eli puhutaan huomattavasti laajemmasta kokonaisuudesta siinä suhteessa sitten. No mitä siltä etähallinnalta pitäisi vaatia sitten, jos me mietitään, että etähallintaa lähdettäisiin tekemään? Tietysti integroitavuus on hyvin tärkeää siinä, että me saadaan integroitua se helposti ensinnäkin näiden valmistajien volyymiostokaupoihin, laiterekisteröintiohjelmiin, muihin vastaaviin,
Mutta ilman muuta myöskin on hyvin tärkeää, että saadaan integroitua siihen kunnan koulun organisaation Active Directoryin, eli AD. Eli kun se laite otetaan käyttöön, niin meidän ei tarvitse itse olla käsin tekemässä käyttäjätunnuksia, vaan me saadaan keskitetysti ne samat käyttäjätunnukset, mitä käytetään muutenkin PC-koneille kirjauduttaessa. Sitä kautta saadaan muuten myös automatisoitua sähköpostiasetukset ja muut tarvittavat asiat näille päätelaitteille. No, hierarkkisuus. Tällä tarkoitan sitä, että jos meillä on kunnassa ne 30 koulua, niin me pystytään tarvittaessa tekemään sillä, että jokainen koulu hallinnoi itse omia laitteita etähallinnan kautta, tai niitä hallinnoidaan keskitetysti, tai sitten on rajoitettuja hallinnointioikeuksia. Vastaavasti samalla tavalla voidaan samassa ympäristössä pyörittää sitten sekä hallinnon laitteita että koulun laitteita. Sitten hallinnointiin etähallinnointiin nimenomaan liittyy oleellisesti näitä kolmikirjaimisia ihania lyhenteitä. Ensimmäisenä MAM, Mobile Application Management. Mitä tällä tarkoitetaan? Se on tietysti niitä mobiiliapplikaatioiden hallintaa, eli juurikin appsien jakelua, mahdollista kelluttamista. Eli esimerkkinä kelluttamisella tarkoitan sitä, että jos meillä on taas useampi koulu kunnassa, ja meillä on vaikka 20 kappaletta jotakin kallista ohjelmaa, miten me voidaan antaa ne yhdelle koululle käyttöön yhdeksi aikaa ja siirtää ne sitten seuraavalle koululle vaikka seuraavan opintojakson ajaksi. Myöskin organisaation sisäiset ohjelmat saadaan jaeltua ja tarvittaessa näitä APK-paketteja Android-laitteille voidaan, eli toisella tavalla paketoituja ohjelmia jaella. MBM, Mobile Browsing Management, puhutaan yleisesti selaimen hallinnasta. Eli miten mobiililaitteen selain voidaan hallita. Jos olette käynyt apteekeissa, ostoskeskuksissa, muualla, varmasti kaikki on käynytkin niissä, mutta olette sattunut näkemään näitä kyselypäätteitä. Ne on monesti toteutettu juurikin tällä Mobile Browsing Management-systeemillä, eli lukitaan joku muu kuin sen käyttöjärjestelmän oma selain siihen näyttöön kioskimoodiin, ohjataan se määrätylle sivustolle, millä voidaan tehdä tätä kyselyä. Myöskin luonnollisesti silloin Mobile Browsing Managementilla voidaan esimerkiksi ennalta määritellä muutama sivusto, minne laitteella päästään, ja suljetaan se natiiviselain siltä kokonaan pois. Ja silloin esimerkiksi jossain varhaiskasvatuksessa on helppo miettiä, että lapsille annetaan web-selain käyttöön, mutta helposti ehkäistään se, että ne ei pääse kuin muutamalle sivustolle sillä laitteella. MCM, Mobile Content Management, sisällönhallinta. Ja tällä sisällöllä ei suinkaan käsitetä sitä, että mitä se käyttäjä itse on sinne laittanut, niitä valokuvia ja muita, vaan tämä on keskitettyä sisällönhallintaa. Ja tällä tarkoitetaan sitä, että miten voidaan tuottaa tietoturvallisesti dokumentteja loppukäyttäjän päätelaitteelle. Esimerkkinä valtuustotyöskentely kunnissa. Eli kun siellä on paperiton kokoustyöskentely ja halutaan kokousaineistoa jaella käyttäjille, niin pystytään ne jakelemaan tätä kautta loppukäyttäjille. Silloin ne on varmasti sillä päätelaitteella, kun se kokous alkaa. Tietenkin siihen liittyy lisäominaisuuksena semmoinen, että voidaan etukäteen ladata materiaalia laitteelle, julkistaa se vasta seuraavana päivänä ja jopa tehdä niin, että se sitten poistuu siltä päätelaitteelta, eli happanee vaikka viikon päästä. No sitten meillä on tämä MDM, Mobile Device Management, mikä on edelleen kaiken pohjalla, eli sen päälle nämä EMM kautta UEM-ominaisuudet rakentuvat. Mobile Device Management pitää huolen kommunikoinnista laitteen ja etähallintajärjestelmän välillä. Tämän jälkeen MEM, eli Mobile Email Management, eli taas se, miten voidaan tuottaa tietoturvallisesti sähköpostipäätelaitteelle. Ja nyt ensimmäisenä, jos mietitään kouluja ja Office 365 tai Googlen palveluita, niin silloinhan meidän ei tarvitse enää kolmannen osapuolen systeemin läpi viedä sähköpostia. Sille ei ole tarvetta. Mobile Email Management käsittää enemmänkin sitten tämmöisten sairaanhoitopiirien, vakuutuslaitosten, pankkien, muiden vahvaa salausta vaativien organisaatioiden sähköpostipalvelut. Tällä tavalla voidaan varmistaa, että se päätelaite on varmasti tietoturvallinen, siinä ei ole mitenkään ruutattua käyttöjärjestelmää tai muuta omituista. Ja vasta kun tämä vahvistus on tehty, tälle laitteelle sallitaan pääsy organisaation omaan sisällä olevaan sähköpostipalvelimeen.
No seuraavaksi, mitä EMM:llä ei voida tehdä? Eli on tietysti oleellista myöskin miettiä sitä, mitä pystytään tekemään ja mitä ei pystytä tekemään. Eli tässä tilanteessa nyt mitä EMM:llä voidaan tehdä ja ei voida tehdä, niin riippuu aina siitä käyttöjärjestelmästä. Ja minä tuossa lopuksi näytän teille, mitä se käytännössä näyttää, se etähallinta, niin voidaan käydä vähän katsomassa noita eri käyttöjärjestelmiä ja miten ne toimii sitten siellä. Eli esimerkiksi nämä rajoitukset, miten voidaan rajoittaa käyttöjärjestelmää, miten voidaan rajoittaa laitetta, riippuu käyttöjärjestelmästä. Applen iOS, taas kerran Unified käyttöjärjestelmä kaikille laitteille, ne rajoitukset toimii joka mallissa ihan precis samalla tavalla. Android, kun puhutaan taas eri valmistajien OEM-käyttöjärjestelmistä, niin voikin olla valitettavasti sellainen, että yhden tablettivalmistajan jossain mallissa toimii, mutta toisen tablettivalmistajan missään mallissa ei toimi. Ja samalla tavalla kun puhuin sitä SAFEsta, eli Samsung Approved for Enterprisesta, nyt mennään 5-versiossa, niin voi olla, että joku ominaisuus ei toimi kuin vasta versiossa 4 tai uudempi, niin silloin ne vanhemmat laitteet eivät valitettavasti voi hyödyntää tätä ominaisuutta. No oletuksena myöskään EMM:llä ei voida näyttöä kaapata, eikä voida tehdä etäohjausta laitteille. Mutta näissäkin on tietysti poikkeuksia, ja nimenomaan Android-laitteiden puolella, eli osaan Android-laitteista voidaan tehdä sillä, että se näyttö voidaan kaapata. Sitä voidaan jopa etäohjata, eli sen käyttäjän puolesta voidaan tökkiä sitä näyttöä. Ja tietysti tämä tärkeä asia, että käyttäjän oman sisällön tarkastelu, eli päästäänkö käsiksi miten helposti käyttäjän oman sisällön, päästäänkö katsomaan näitä kuvia, päästäänkö katsomaan sähköposteja, mitä sillä muuta on laitteella. Windows-laitteessa, iOS-laitteessa ei päästä, Android-laitteissa riippuen siitä Android-inkarnaatiosta, OEM-versiosta. Voi olla, että päästään hyvinkin katsomaan hyvin vapaasti sieltä. Sitten muutama tämmöinen reunaehto etähallinnasta, eli hallintaan tarvitaan käytännössä aina se verkkoyhteys. Eli tietysti jos laitetta halutaan hallinnoida etänä, jollakin siihen on saatava yhteys, ja se on verkkoyhteys. Jos ei ole verkossa, niin silloin ei laitteelle tietenkään mitään tapahdu. Henkilökohtaisiin laitteisiin haluttaisiin mielellään aina vähintään se 4G-mahdollisuus. Eli jos meillä on henkilökohtaisia laitteita opettajilla muilla, 4G on hyvä. Ja monessa kunnassa tehdäänkin tänä päivänä sillä, että hankitaan 4G-laitteet opettajille, mutta välttämättä ei hankita 4G-korttia, eli jätetään se taas opettajan omaan harkintaan, että jos hän haluaa siihen mobiiliyhteyden siihen omaan laitteeseen, niin hän pystyy sen sitten hankkimaan. No, puhun sitten vähän näistä Applen tarjoamista ekosysteemipalveluista, VPPstä, DEPistä, ASMista. Eli VPP on tämä Volume Purchase Program, volyymiosto-ohjelma, DEP, Device Enrollment Program, eli laitteiden rekisteröintiohjelma, ja Apple School Manager, oppilashallintajärjestelmä tavallaan. Ja silläkin on etuja oikeasti paljon. Toivotaan, että se vaan pääsisi nopeasti sitä beta-vaiheesta vähän eteenpäin ja saataisiin joku järkevä tapa integroida suomalaisia oppilastietojärjestelmiä tai mieluiten tämä AD tähän ASM tulevaisuudessa. Ja jos VPPtä mietitään, niin Applehan julkisti tämän VPP-ohjelman Suomessa jo 2014. Ja sitten tietysti mitä tämä käytännössä tarkoittaa ja miten voin hyödyntää tämän VPP. No käytännössä se tarkoittaa sitä, että koulun pitäisi ostaa kaikki ohjelmat lisensseinä. Ja nyt puhutaan iOS-laitteista. Eli hankitaan ne lisenssit ja sitten niitä jaellaan käyttäjille. Eli itse VPP-ohjelman kautta saadaan ohjelmat kahdella eri tavalla. Saadaan hallittuina lisensseinä, omistajuus silloin säilyy aina organisaatiolla. Ja näitä hallittuja lisenssejä voidaan jaella joko EMM:n kautta tai sitten Apple-konfiguraattorilla. Toinen vaihtoehto edelleen on siellä olemassa, on näitä lunastuskoodeja. Lunastuskoodin ongelmana on se, että jos lunastuskoodilla lunastetaan joku ohjelma, se siirtyy silloin sen käyttäjän omaisuudeksi. No joo, sinällään mietin, että miksi tänä päivänä käytettäisiin lunastuskoodeja, mutta tiedän tämmöisiä tilanteita, missä on ollut villejä laitteita opettajilla esimerkiksi 20 kappaletta. Ja sitten on ollut Apple-konfiguraattorin yhteiskäyttölaitteiden hallintaa. Ja on tehty sillä, että on ostettu ne yhteiskäyttölaitteiden lisenssit hallittuna lisenssinä ja sitten opettajille on ostettu näitä koodeja ohjelmasta. Eli on päästy hyödyntämään se 50% alennus sieltä, annettu jokaiselle opettajalle koodi
ei ole tarvinnut antaa lahjakortteja eikä varsinkaan pelata sitten näiden kululaskujen kanssa, kun on sovittu, että jotakin ohjelmaa kaikki käyttää. Esimerkiksi Boo Creator, Explain Everything, muu vastaava sitten, mikä on yleisesti monesti käytetty ohjelmisto. Ja toinen Applen tarjoama palvelu on tämä DEPI, Device Enrollment Program, tuli 2015 keväällä. No mitä tämä taas tarkoittaa, miten hyödynnän DEPin? No käytännössä tarkoittaa sitä, että uudet laitteet voidaan rekisteröidä tilausvaiheessa jo tähän EMM, MDM, UEM-järjestelmään. Toki pystytään myös olemassa olevia laitteita jälkirekisteröimään sinne myöskin. Hyötyinä ehdottomasti tässä, että sitä laitehallintaprofiili on kiinteä ja käyttäjä ei voi käytännössä poistaa laitetta hallinnasta. Tosiaan pääsen tuohon demovaiheeseen näyttämään, että mitä tämä käytännössä näyttää sitten, miltä näyttää iOS-laitteen hallinta modernilla tavalla. Niin näette sitten ihan, että mitä nämä asiat tarkoittaa. Näin myöskin nämä organisaation laitteet on aina sitten niin sanottuja supervised, eli erittäin hallittuja laitteita. Ja niissä ei siis saanut sitä laitehallintaprofiilia pois ja pystytään rajoittamaan laitteita aika tavalla eri tavalla. Aktivointilukitus on oletuksena pois päältä, vaikkakin sitä Edge iPadin toimintoa voidaan edelleen käyttää. No mietintä sitten, kun lähdettäisiin rekisteröimään näitä asioita, VPPtä, DEPtä, niin pitäisi miettiä sitä, mille tasolle nämä tehdään. Tehdäänkö me se koulutasolle, tehdäänkö me se kuntatasolle. DEPI tietysti aina kuntatasolle, mutta VPP, eli volyymiostot, jos tehdään koulutasolle, niin siinä on määrättyjä hyötyjä, mutta toki myöskin määrättyjä huonoja puolia. Eli hyötynä totta kai on se, että jos siellä on noheva TVT vastaava, koululla on oma luottokortti, niin silloin pystytään helposti ja nopeasti hankkimaan juuri sen koulun tarvitsemia appeja. Huonona puolena on se, että jos koululla on vähäinen määrä iPadeja, ei päästä käsiksi niihin volyymialennuksiin, ja toinen asia on se, että ne pysyy sitten pelkästään sen yhden koulun appeina. Kuntatasolla taas etuina on se, että jos kunnassa on vain yksi luottokortti tai IT-puolella tai jollakin on tehty hankalaksi tämä elämä, sanotaan näin, niin silloin on helpompi hankkia ne kuntatasolla ne ohjelmat. Etuina myöskin se, että ne on koko kunnan käytettävissä, eli voidaan tarvittaessa siirrellä niitä ohjelmia käyttäjältä toiselle, ryhmältä toiselle. Huonoina puolina voitaisiin oikeastaan mainita tässä se, että jos ei ole virtaviivaistettu tätä toimintaa, niin se voi se ohjelmien hankkiminen kestää hieman pidempään kuin se että se tehtäisiin siellä koulutasolla. Mutta kun se asia tehdään suunnitellusti ja mietitään, että miten mennään sen kanssa eteenpäin, niin kyllä minä olen havainnut tuolla asiakkaiden kanssa, niin ohjelmat saadaan nopeastikin hankittua sitten loppukäyttäjille. No oikeastaan seuraavaksi siirryn sitten tuohon demoon ja tässä välissä voitaisiin ottaa kysymyksiä, jos teille tulee mieleen kysymyksiä. Tässä välissä, ennen kuin hyppään tuohon demoon sitten, katselen tuota kysymyskenttää. Okei, hyvä. Ei ilmeisesti tässä vaiheessa vielä hirveästi kysymyksiä. Mennään sitten seuraavaan vaiheeseen, eli pikkuiseen demoon tämän asian kanssa. Lopetetaan tuo PowerPointti tuossa. En vielä tuota ota käyttöön ja otetaan tuolta sitten. Sitten seuraava, ei iTunes. Suinkaan ei ole tarvitse itseäni kuvata teille, vaan otetaan tuosta tuo iPad tuohon näytölle. Eli Macillä, jos iPad liitetään Lightning-piuhalla Maciin, niin pystytään helposti tuolta QuickTime Playerin kautta myöskin tekemään kuvaruutukaappausta. Eli voitaisiin tästä lähteä tekemään ohjevideo.
No, mulla on tässä nyt iPad, mikä on lainausmerkeissä laatikosta otettu. Eli olen sen tyhjentänyt. Tein siinä alussa sen verran, että valitsin kielen ja valitsin maan, mutta muuten tämä on tässä nyt niin sanotusti ihan alkuvaiheessa tämä iPad. Eli tämä on tilanne, mikä nyt olisi oikeastaan sitten kun se TVT-vastaava saa nipun niitä iPadeja kouluun. Valitaan verkko tuosta. Ja nyt näette tietysti minun salasanan, mutta ei se haittaa. Näkyy tallenteellakin, että jos tulette Kuopiossa käymään kylässä, niin tervetuloa, päästä suoraan meidän verkkoonkin liittymään. Liitin laitteen langattomaan verkkoon ja seuraavaksi laite kertoo, että haetaan määrityksiä. Eli tässä vaiheessa laite lähtee juttelemaan Applen aktivointipalvelun kanssa. Ja toivotaan, että Applella ei tänään ole sillä mitään hämminkiä. Ei tule sitä kuuluisaa Murphyn lakia tähän nyt sitten. No joo, sieltä määritykset tulivat, eli iPad kysyy multa seuraavaksi sijaintipalveluista. Otetaan ne sijaintipalvelut käyttöön. Ja niin kuin huomaatte, tämän enempää ei kysellä sitä perinteistä alkujumppaa siinä iPadin käyttöönotossa. Sen sijaan iPad kertoo, että Ilona IT Oy määrittää automaattisesti iPadisi. Klikataan seuraava siinä. Ja nyt pyydetäänkin jo kirjautumaan laitteelle. Käytännössä, jos niin kuin huomaatte, niin tästä minä en pääse tästä kirjautumisvaiheesta nyt millään ohi. Eli käytännössä tämä iPad on myöskin vähän niin kuin turha laite varastettuna. No, tällä kertaa kirjaudun tälle padille niin sanotulla yhteiskäyttötunnuksella. Voisin kirjautua myöskin omilla AD-tunnuksilla, jolloin tästä iPadista tulisikin minun henkilökohtainen. Eli taas kerran se ajatusmalli tässä, kun puhutaan sitä hierarkiasta ja eri ryhmistä ja määrittelyistä, mitä eri ryhmille voidaan tehdä, on se, että iPadilla ei ole väliä etukäteen, että mihinkä käyttöön se on tulossa, vasta siinä käyttöönottovaiheessa se määräytyy, mihin käyttöön se tulee. Taas ajatuksena se, että meillä on läjä yhteiskäyttöpädejä, opettaja joutuu pitemmälle sairaslomalle, hänelle jää se oma pädi käyttöön, mutta sijaiselle voidaan ottaa yksi yhteiskäyttöpädi, hän kirjautuu sille opettajatunnuksella sisälle. Se käyttäytyy hänelle opettajapädinä. Sen jälkeen, kun hän lopettaa tämän sijaisuuden, taas pädi voidaan palauttaa helposti ja tietoturvallisesti yhteiskäyttöön tyhjentämällä ja kirjautumalla siihen uudestaan sisälle. No, kirjaudutaan tuohon laitteeseen sisälle sitten seuraavaksi. Ja sieltä kerrotaan, että laitetaan määritykset padille ja se kertoo, että tervetuloa iPadiin. Ja nyt nähtiin jo, että ensimmäinen rajoitus astui voimaan siitä. Poistettiin ylimääräiset ohjelmat tästä, eli kun mietitään taas sitä, että mitä tarvitaan, minkälaisia ohjelmia tarvitaan, jos ei sallita oman Apple ID:n käyttöön, niin siellä on paljon, mitä ei oikeastaan tarvita silloin sitten. Tässä jatkuu tämä käyttöönottoprosessi ihan kaikessa rauhassa. Eli meillä on kakkossivulla tullut jo tämmöinen oma ohjelmakatalogi näkyville, ja sitten on myöskin tullut tuommoinen ensimmäinen web-klippi näkyville. Ja seuraavaksi meillä alkaa tippumaan automaattisesti tälle kyseiselle laiteryhmälle määritellyt ohjelmistot. Eli oikeastaan jos mietittiin nyt sitä TVT-vastaavan hommaa, mitä koululla niin TVT-vastaavan tarvitsisi tehdä etäkäytössä olevien iPadien kanssa, on se, että hän ottaa laatikosta iPadin, liittää langattomaan verkkoon, kirjautuu siihen. Opettaja liittää langattomaan verkkoon, käyttää niitä samoja tunnuksia, millä kirjautuu sähköpostiin. Ja koko homma on sen jälkeen automatisoitu. Mistä tätä ylläpidetään sitten appin asennus? Jaha. Taas tuo olla. Eli mistä ylläpidetään tätä järjestelmää taas, niin sehän on pelkkä web-sivu sitten oikeastaan. Tässä nyt käytän AirWatchia esimerkkinä. Tämä on se meidän edustama ympäristö tietenkin sitten. Mutta miltä näyttää moderni hallintaympäristö?
Meillä on se hierarkkinen hallintatapa. Me voitaisiin ajatella, että tässä on meillä koulut. Nyt tässä tilanteessa tämä demo on minun oma hiekkalaatikko. Ja sitten, että tämä meidän järjestelmä ei olisi pelkästään demo, niin meillä on täällä Pauliina ja Teemu, eli Pauliina Venho, Teemu Moilanen. He hallitsevat ylläpitää niitä omia laitteitaan täältä. Katsotaan sitten listanäkymältä, miltä tämä näyttää. Tämä on vielä tuolta yksinkertaistettu näkymä. Vähän helpommin nähdään. Ensimmäisenä nähdään se laite, minkä minä kirjasin sinne, ja käyttäjätunnus määritteli, että se kuuluu tuommoiseen oppilaat-ryhmään. Eli täältä minun demoympäristöstä mennään suoraan oppilasryhmään sitten. Ja sen ryhmän asetukset, ohjelmistot, muut vastaavat sitten alkoi tulemaan automaattisesti laitteelle. Jos mietitään sitten, että mitä laitteelle voidaan hallinnallisesti tehdä, se on ihan sama, missä se laite on tällä hetkellä, se on tuossa vieressä, se voisi olla vaikka toisessa maassa tällä hetkellä. Ja minä pystyn sitten itse laitetta tietysti katsomaan, että mitä laitteelle kuuluu, paljonko sillä on esimerkiksi vapaata muistia sillä laitteella, onko se säännönmukaisuuden täyttävä, eli tämä oli niitä compliance, eli mainitsin siinä mobile email managementissa sen, että voidaan tarkistaa, että onko laite tietoturvallinen vai ei ole tietoturvallinen. Voidaan tarkistaa tämmöisiä asioita. Asetustiedostoja voidaan laittaa. Tässä nyt on rajoitukset, webclipit ja sitten on näitä langattomia verkkoja laitettu. Ja sitten jos mennään katsomaan tänne päätelaitteelle, että on asentanut tänne langattomien verkkojen asetuksia. Täällä vaan nähdään, että ollaan laittu muutama wifi-verkko, mutta loppukäyttäjä ei täältä millään tavalla voi kaivaa sen verkon salasanaa sitten, että mikä se salasana on. Ja tämä koskee ihan samalla Android-laitteita ja MDM:n kautta, jos tuotetaan Windows 10 langaton verkko, ihan sama asia sielläkin, eli loppukäyttäjä ei pääse katsomaan, mikä sen langattoman verkon salasana sitten on. Tietysti nähdään ne ohjelmat, mitä on tälle laitteelle määritelty käyttöön. Sisältö, ja tämä oli nyt sitä hallittua sisältöä, ja laitteen sijaintitieto saadaan helposti sitten näkyviin näin tarvittaessa. Tietysti sijaintitieto on aina haasteellinen, mutta siihenkin on työkalu olemassa sitten, eli voidaan laite määrittää niin sanottuun kadonnut moodiin. Laittaa laite kadonnut moodiin. Ja sitten jos katsotaan miltä laite näyttää, niin tämä on oikeasti lukittu laite nyt tämän jälkeen. Ja sitä itse laitteelta ei saada laitetta auki. Ja tässä vaiheessa avautuu sitten tämä sijaintitieto laitteesta. Eli nähdään myöskin, että missä se kadonnut laite sijaitsee. Tällä hetkellä ollaan aika tarkasti tuossa, mitä hän esittää. Maalilahdenkadun ja Maaherrankadun kulmassa Kuopiossa. No, moni tietysti miettii, että hetkinen, että näin vaan saadaan otettua minusta sijaintitieto. No, ei ihan niin yksinkertainen asia ole. Eli sitten kun lopetan tuon sijaintitiedon hakemisen, niin iPad raportoi heti, että tämä kyseinen iPad on paikannettu jossain vaiheessa. Eli kenenkään loppukäyttäjän sijaintia ei voida hakea ilman, että se loppukäyttäjä tulisi tietoon. Loppukäyttäjä siis tietäisi sen, että hänen sijaintitietonsa on haettu. Okei, siinä oli iPadin hallintaa, mutta käydään katsomassa sitten, lupasin kertoa siitä eroista, jos mietitään Android-alustaa ja iOS-alustaa ja katsotaan Androidia, ja mitä tarkoitin sillä diversiteetillä siinä, eli kun meillä on erilaisia Android-alustoja olemassa. Tässä nyt on esimerkkinä lista rajoituksista, mitä voidaan tehdä Android-laitteelle. Eli siellä voisi olla, että sallitaanko kameran käyttöä, sallitaanko mikrofonin käyttöä, mutta yllättäen se ei olekaan niin yksinkertainen asia, että millekä kaikille me voidaan tehdä se. Esimerkkinä nyt tuo Allow Microphone, eli sallitaanko mikrofonin käyttö.
Meillä on tuki Samsungin laitteille. No yllättäen se on melkein kaikissa on aina Samsungin laitteille tuki. Sitten LG Sony. Allo kamera. Android 4.0. No se on hyvä, koska se melkein kaikissa laitteissa, missä vähintään Android 4.0 on, tukee sitä. Sitten meillä on tämmöisiä monimutkaisempia rajoituksia, niin kuin tämä, että sallitaanko niin kuin sähköpostitilin poistolaitteella. Se tuetaankin vain Samsung-laitteessa. Sallitaanko laitteen sammuttaminen? Samsung ja LG. Ja nyt jos katsotaan tätä luetteloa tässä, niin täällä on hyvin paljon tätä Samsungin Safea, Lenovoa löytyy paljon, LGtä löytyy jonkun verran, Sonya löytyy jonkun verran. Minä näytän toiselta kantilta, mitä se tarkoittaa käytännössä se OEM-järjestelmä sitten. Eli täältä voin näyttää Enterprise OEM-version. Ja käytännössä se, mitkä näistä valmistajista tarjoaa aidon tuen etähallintaan jollain tasolla on tuossa sitten. Eli Amazon, no silloin puhutaan tietysti Kindle-laitteista, Honeywell tarkoittaa enemmän sulautettuja järjestelmiä, mutta sitten meillä on HTC, Intel, Lenovo, Intelkin enemmän sulautettuja järjestelmiä, Lenovo, LG, Samsungin Safe, Sony. Eli tässä niin nähdään heti, että montako erilaista Android-versiota on olemassa. Eli tosiaan Androidia, jos mietitään sitten niin kuin strategisena valintana, niin siellä pitäisi kanssa katsoa sitä, että se ei ole se Denonin laite tai se Acerin halvin laite, mikä kaupasta saadaan, että määrä ei korvaa laatua suinkaan näissä systeemeissä välttämättä. Hyvä. Mutta katsotaan, olisiko kysymyksiä teillä tällä hetkellä sitten. Jonkun verran on näköjään porukkaa lähtenyt poiskin jo tästä. Erittäin mielelläni vastaisin nyt kysymyksiin. Niin kuten lupasin, niin jätän reilusti aikaa kysymyksiin. Eli oikeastaan tuo varsinainen esitys on tuossa, jos ette halua jotakin spesifistä vielä nähdä. Okei, mutta eipä siinä mitään. Jos ei tule nyt mieleen kysymyksiä julkisia, niin tuossa on minun sähköposti sitten. Andrei. Mitenkä, Oskari, laitatko minun sähköpostin näkyville kaikille, kun näen oikein tuosta tätä systeemiä, miten tuo organisessa on, niin pystyn lähettämään viestin. Joo, kyllä onnistuu. Kuuletko Andrei minua? Kyllä kuulen. Joo, sieltä Markukselta tuli kysymys Androidin hallintasoftasta. Eikö se ole ihan sama tämä AirWatch tuossa kyseessä, mutta löytyykö niitä myöskin muita? Kyllä, totta kai löytyy myöskin muita MDM-järjestelmiä löytyy. Sitten siellä näyttää Esko kysyvän, että miten tässä ohjelmassa asennetaan hallintalaitteelle. Eli asennettiin hallintalaitteelle. Tarkoitetaan, minkä takia minä en muuten näitä kysymyksiä jostain syystä. Eikö tuolla questions? Ei. Jostain syystä eivät tule minulle ne kysymykset, mutta ei se mitään. Okei, minä niitä sinulle voin täältä sitten kysellä sitä mukaan. Eli miten hallinta asennetaan laitteelle? Eli siinä se hallinta laitettiin laitteelle juurikin tuossa ihan rekisteröitymisvaiheessa. Eli kun se laite kysyy multa käyttäjätunnuksen salasanan, se automaattisesti asentuu tähän järjestelmään. Ja nyt tämä koskee depattuja iOS-laitteita. Nyt jos minulla on Android-laite, niin silloin minä haen agentin, eli MDM-järjestelmän pitää olla joku agentti, joku ohjelmanpalikka, millä Android-laite liitetään hallintaan. Ja se liitetään sitä kautta. Windows-laitteessa taas liitetään laite sillä tavalla, että siellä on se workplace-ominaisuus ja sitä kautta liitetään se MDM-järjestelmään. Mutta Windows-laitteessa, jos on iso koulutasoinen jakelu, niin aivan ehdottomasti suosittelen katsomaan sinne Intunen suuntaan ja Azure AD suuntaan tulevaisuudessa.
Ja tässäkin on semmoinen että monessa paikassa on käytöstä. Windows-koneet hallitaan Windows-työkaluilla ja nämä aidot mobiililaitteet hallitaan sitten mobiililaitteiden hallintatyökaluilla. Joo, ja siellä Markus kysyy tuosta SAFE-lyhenteestä, eli se liittyy Samsungiin, eikö niin? Joo, minäpäs kirjoitan tuohon, jos minä en saa sitä muille näkyviin. En ole varma, onko Organizeran paneelisti, ilmeisesti mä en osaa oikein käyttää tätä. Ei mitään, minä laitan sen sieltä, eli Samsung Joo. Approved for Enterprise, joo. Se Joo. nyt pitäisi näkyä kaikille siellä. Joo, se on SAFE ja Samsungilla on tietysti tämä toinenkin Knox, K-N-O-X, X olemassa ja se tarkoittaa taas sitten tämmöistä suojattua ympäristöä, eli tavallaan Samsungissa, jos halutaan lukita toinen ympäristö, tämmöinen työympäristö, niin se pystytään Knox-laajennuksella tekemään. Ja silloin tämä käytännössä siinä on tavallaan niin kuin laitteen sisällä toinen suljettu ympäristö, mihin kirjaudutaan eri salasanalla sisälle. iOS-laite tekee tämän hallinnan taas täysin läpinäkyväksi, eli siinä ei ole erikseen tämmöisiä suljettuja ympäristöjä, vaan sillä per app voidaan määritellä, että pystyykö se keskustelemaan omien ohjelmien kanssa vai ei. Onko vielä kysymyksiä osallistujilla? Tämä on sellainen niin sanotusti monisäikkeinen asia, mutta taas sillä, että se strategisesti mietitään, niin voidaan paljon virtaviivaistaa ja myöhemmin tulevia ongelmia ja haasteita taklata ennakkoon. Kyllä. Tuo on nimenomaan mitä Oskari tuossa sanoi, niin hyvin tärkeää tavallaan miettiä, että tämä on monipuolinen, monisäikeinen asia. Ja jos halutaan tehdä tänä päivänä, tässä on 6 vuoden aikana aika paljon opittu tätä asiaa, on nähty miten ei pidä tehdä, sanotaan miten ei ole hyvä tehdä. Tietysti huonoja ratkaisuja eikä täysin oikeitakaan ratkaisuja ole olemassa, mutta on nähty se, että miten se kannattaisi tehdä, varsinkin jos lähdetään niin sanotusti lainausmerkissä neitseelliseen ympäristöön, eli missä ei ole mitään laitteita. Eli silloin pystytään tosi paljon miettimään etukäteen, mitkä on ne kompastuskivet, miettiä ne ympäristöt valmiiksi. Silloin 7 vuotta sitten, 6 vuotta sitten ei ollut Office 365, ei ollut kafeita, ei ollut tämmöisiä muita, niitä alkoi tulemaan. Tänä päivänä ne on hyvinkin semmoisia niin ehdottoman tärkeitä myöskin. Vieläkö kunnissa, kun Andrei paljon siellä teet töitä tämän Mobile Device Managementin ja EMMn kanssa, niin vieläkö siellä nähdään tätä Applen laitteilla erityisesti, että saman Apple ID:n kautta jaellaan sovellukset useammalle laitteelle, eikö tämä ole tätä nykyään Applen kieltämä menetelmä? No siis sehän on ollut aina kielletty menetelmä lukuun ottamatta sitä, ettei omille laitteille laitettaisi. Se, että Apple ei siihen hirveästi puuttunut missään vaiheessa Suomessa eikä puutu vieläkään siihen, on se, että ensinnäkin tietysti resurssipula puuttua siihen. 2014 tuli jo kuitenkin volyymiosto-ohjelmat ja muut tuli, eli kyllä olisi hyvä niin kuin ollut siirtyä, mutta edelleenkin näen, että käytetään sitä. Joo. Kyllä. Tämä varmaan vaatii vähän sulattelua osallistujiltakin tämä teema ja kysymyksiä saattaa herätä sitten jälkikäteen, niin varmasti aiheeseen liittyen niin voi pieniä kysymyksiä, voiko heittää Andrei sinulle vielä? Kyllä sen takia juuri lainoinkin tuon sähköpostin, eli jos tulee kysymyksiä mieleen, niin laittakaa ihmeessä kysymyksiä. Tässä jos tulee tähän webinaariin liittyen kysymyksiä, laittakaa CC kanssa Oskarille sen takia, että pysyy myös mukana, jos Oskarille tulee kysymyksiä. Ja sitten, koska nyt edustan kaupallista tahoa tässä vierailevana luennoitsijana, jos tämä rupeisi kiinnostamaan, niin saa sitten ihan myöskin ottaa yhteyttä ja tarjouksen merkeissäkin. Kyllä. Siellä vielä Eskolta tuli kysymys. AirWatch Add-integrointi, miten se tehdään? Siis anteeksi, kysytkö uudestaan? Yes, eli AirWatch Add-integrointi kyseessä. AD-integrointi varmaan. Joo, AD-integrointi toki. AD-integrointi, hyvä. Minäpä näytän sen. Eli nyt varmaan tuo minun näyttö näkyy uudestaan. Eli puhutaan pilvipalvelusta. AirWatchissa on täällä olemassa suoraan työkalut sitä varten. Eli meillä on Enterprise Integration. Meillä on olemassa Cloud Connector-niminen pieni palikka, mikä sijoitetaan sitten sinne omaan konesaliin. Jos puhutaan perinteistä AD:sta, eli
omaan konesaliin laitetaan. Ja sen jälkeen tämä konesali keskustelee suoraan tämän pilvipalvelun kanssa, eli sieltä voidaan AD-informaatiota hakea. Ja sen verran sitten, jos mietitään nimenomaan vielä AirWatchia ympäristönä, niin nämä pilvipalvelimet, kaikki mitä Suomessakin käytetään, sijaitsee Saksassa ja on auditoitu, eli tuo AD on tietoturvallinen yhteys kyllä. Yes, hieno homma. Näyttää siltä, että osallistujat on pikkuhiljaa ruvenneet lähtemään takaisin töihin tai sitten toivottavasti vielä isompi osa kotiin työpaikalta. Tämä on tietysti aina pikkasen haastava aika tässä 2:30 ja 4 välillä. Osa pääsee osallistumaan livenä ja suurempi osa sitten katsoo yleensä nämä webinaarit jälkikäteen. Eli tähänkin voidaan sitten palata näihin asioihin, jos joku meni nyt ohi että mitenkä se olikaan, niin voi palata sitten tosiaan tallenteen katsomalla. Mä pyrin tänä iltana saamaan tallenteen verkkoon. Ja onnistuuko, Andrei, sillä tavalla, että saadaan nuo kalvot myöskin sinne tallenteen yhteyteen? Kyllä minä ne nuo kalvot saan tuotettua sinne sitten jo. Minä pistän vaikka sulle PDF-nä tulemaan. No niin, hieno homma. Hei, kiitoksia Andrei oikein paljon sinulle tästä itsellenikin avartavasta katsauksesta tähän mobiililaitteiden hallinnointiin, ja sieltä osallistujiltakin jo kiitoksia sateilee, niin kiitoksia paljon ja kiitoksia myöskin osallistujille täällä järjestävän tai pääkouluttajan puolesta. Hyvä, onko Andreilla vielä mitään loppusanoja? No mulla ei oikeastaan sen kummempia sanoa, että kiva oli tämmöistä koittaa itse. En ole tämmöisiä aikaisemmin vetänyt, mutta toivottavasti nyt jollain tavalla aukesi teille. Tämä on aika teknistä niin kuin perusopettajalle, jos mietitään. Mutta erittäin hyvä niin kuin tietää sitä, että oikeasti se ympäristö ei niin kuin tupsahda sinne, vaan siellä on aika paljon asioita, mitä joudutaan tekemään. Ja siinä mielessä näkisin, että hyvä olisi kaikkien jollain tavalla tietää, miten paljon sillä on liikkuvia osia. Että ei pelkästään niin kuin mennä giganttia ja osteta laitteita, kun on saatu rahoja. Mutta kiitoksia kaikille osallistujille. Juuri näin. Kiitoksia Andrei ja kiitoksia osallistujille. Hei hei.